On tuo jo 0,5 metriä kohta liikkunut. No 0,5 metriä. 30 senttiä paljon. Se on vähän kauas. Tässä on uinettu. Aika lahkalle! Ei ole pitkä, mutta puolesta välissä on. Pikku hiljaa se liikkuu eteenpäin. Puolessa välissä on. Ei oo mennyt kuin 3 minuuttia. Ei sitä. Maalilinja häämöttää. Onko se kokonaan yli vai tuossa? Tuo voi. Mitä? No katso kaikki yli. Ai tuohan ensin. Maalilinja. Ei oo vielä. Kohta jalka yli. Joo. Nyt on toinen. Minuutti 30. Aika hyvin. Uusi kisa. Samalla tavalla kuin minuutti. Helvetin pitkä matka. Minä on vaan. Ei vielä. Mistä on sinun? Noille gorille käsille nostat vaan sitä penkkiä aina. Ei saa liikkua tuonne tahkamaan. No mikä mistä on rattikonttikoulu siellä? Ei oo. Mistä on rattikonttikoulu? Jossa ekstrosta. On sille sekuntia. Ei oo. Tiedätkö missä hän lähtöskellä? Niin. Kyllä siellä. Mikä siellä on? Onko se herätyskello? En tiedä. Mulla on takuus. Tai ei saa noista ylös. Ei mulla semmoista. Niin, mutta ei saa. Ei. Joka löysi. En löydy. No Ipeen kellosta pistä. Ai, Puhelin. No miksi ei tuo? Eikä.